Mistä? Mistä? Entisen Uuden Suomen entinen elokuvakriitikko harrastaa viljelyä itäisessä Helsingissä, jonka viljelyseutujen perusväki tuntee palavista autoista, moskeijoista ja maahanmuuttajajengeistä. Elokuvakritiikki alkaa olla katoavaa kansanperinnettä, siinä kuin viljelykin. No, mustahan piti tulla juristi alun perin, tai siis olin oikeustieteellisessä jo, pääsin ekalla sisään. Mutta sitten mä sotkeuduin tähän Kaurismäki-porukkaan, jos näin voi sanoa. Tai niin voikin sanoa, että 70-luvun lopussa, että minä ja Akihan oltiin rinnakkaisluokilla ja sitten oltiin samaa jengiä, kun tavallaan muutettiin Helsinkiin. Aki oli pari vuotta siinä tuolla Tampereella. Mutta sitten tavallaan niin kuin mä olin siinä niin kuin aika vahvasti mukana siinä niin sanotussa Kaurismäki-ilmiössä. Joo, että silloin se tapahtui siinä niin kuin 70-luvun lopussa, että kun mä olin myös muuten niin kuin hylännyt sitten tuon lakimiesurani jotenkin henkisesti, että vähän olin politikoin siellä oikeustieteellisessä, mutta sitten ajauduin niin kuin lukemaan niin kuin filosofiaa ja teatteritiedettä ja tämmöisiä humanistisia. Siis kyllä se niin kuin sanalla sanaan oli osa sitä tavallaan sitä kaveripiirin innostusta. Ja nehän onnistui innostaa puolet Suomestakin kyllä itse asiassa. Että se oli niin kuin iso juttu siis, kun tuli valehtelija ja arvottomat sitten ja näin. Sitten mähän kirjoitin niistä molemmista Filmihulluun pitkähköt, laveahkot esseet silloin. Ja ne oli tavallaan mun niinku käyntikortti sitten kanssa niinku tuohon kriitikohommaan. Ja sit mä aloin kirjoittelemaan maakuntalehtiin ylös ja siitä se niinku lähti pikkuhiljaa. Näkyvimmän kriitikon työn sä taisit tehdä Uudessa Suomessa. Oliko siinä jotain poliittisia jännitteitä? Kun sähän et ole käsittääkseni niin kuin ihan kauhean oikeistolainen. Ei, mä oon vasemmistoliittoa äänestänyt koko ikäni. Se oli ehkä ainoa tämmöinen muisto, että mikä muuta sensuroitiin, kun tuli Tuntematon sotilas Mollen versiona. Ja sitten mä menin kirjoittamaan tämmöisen poikkipuolisen sanan sinne, että olisi se nyt voinut kuvata venäläisen sotilaan näkökulmasta, kun rokka niitä sinne tappaa sinne hangelle. Ja mun mielestä mä oon vieläkin sitä mieltä, että minkä takia se piti tehdä kuvasta kuvaa samalla tavalla kuin Linna. Ja, Laine. Niin, Lainen. Niin että olisi siinä nyt ollut vähän vaihtelua, jos olisi vienyt sen kameran sinne näyttää, mitä se Suomi-konepistoli tekee. Mutta niin tämä lause sensuroitiin pois. Menkäätte Betlehemiin, Juuttaan maan Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte vastasyntyneen poikalapsen kappaloituna seimeessä, jota Herran enkelit vartioivat härkein aaseen kanssa. Muita jännitteitä. Miten sä käsittelit sitä, kun sähän olit yksi niistä kriitikoista, jotka kaveras tekijöiden kanssa? Saattoi olla joku lakivastaisia leffoja. Se oli seuraavana päivänä istuin ravintola Messeniuksen kabinetissa, jossa oli tätä tekijäporukkaa ja jollakin aamupäiväkaljoilla ja sitten oli tullut kriitikit, lehdet oli niin kuin
ilmestynyt ja niitä luettiin sitten siellä. Ja mä muistan, kun ne hyppi jonkun Iltalehden, Olli Manninen taisi kirjoittaa Iltalehteen, ne hyppi niiden lehtien päällä ja haukkui sen niin kuin potki jalkoihinsa sen jutut ja sitten ne kehu mua, joka istui siinä läsnä. Että se oli hyvä juttu. Se jotenkin jäi mieleen, että mitenkäs tässä nyt näin, mutta kyllä sitä etäisyyttä sitten alkoi myöhemmin tulla niin kuin jotenkin luonnollisesti. Ei ole oltu kyllä niin hyviä kavereitakaan ja kaikkea tämmöistä. Että niin kuin, mä niin kuin putosin tavallaan hovista pois. Ja kestää käsissä kohtalon. Mistä avunsa löydätkään? Sinäni sisäinen multa kysyy, mut silloin nostan mä pystynkään. Sä oot Suomen oloissa sillä tavalla hyvin poikkeuksellinen kriitikko, että sä siirryit kritiikistä tekijäpuolelle. Toinen oli Antti Lindqvist, mutta Lindqvistin duunit oli enemmän semmoisia hupsutteluita, mutta sähän olit ihan alusta lähtien vakavissaan liikenteessä. Joo. Pelottiko se? Totta kai se niin kuin jännitti ja sillä tavalla. Pelotti. En mä nyt tiedä. Mutta toisaalta oli siinä niinku, olin onnekas, että oli kokenutta työryhmää, että eihän niitä leffoja yksin tehdä ja näin. Niin kyllä mäkin sitä mieltä on, että tavallaan on palattu semmoiseen niinku arvostuksessa semmoiseen, mikä on aina ollut siis kyllä vähän sillä, että se on semmoista niinku viihteenomaista toissijasta ja sitten niinku johonkin elokuvan pyhyyteen uskovat filmihullut ovat sitten jossakin aivan toisella planeetalla ollut ennenkin. Myös François Truffaut, siis uuden aallon hahmoa, niin sehän joskus kertoi sitä, että jossain kirjassa, että kun elokuvakriitikolle päätoimittaja sanoi, että tehän haukuitte sen ja sen elokuvan. Että kuinka te sillä tavalla? Minun vaimoni piti siitä. Mutta tällä tavalla ei koskaan sanota mikään toimituksen sisällä jollekin, sanotaanko klassisen musiikin arvostelijalle tai balettiarvostelijalle. Mä sanoisin kyllä, että semmoinen tietty yhteisöllisyys on kanssa kadonnut. Että kun mä sanoin, että mä olin elokuvakerholiikkeestä, niin se silloin oli luonnollista katsoa niitä maalle tulleita harvoja leffoja kankaalta porukan kanssa. Että se oli luonnollista. Sitten Helsingissäkin oli sellaisia paikkoja, missä ihmiset keskustelivat. Sanokaamme vanha ylioppilastalo. Mähän istuin siellä kansansetkan hyvinkin koko 90-luvun ja niin kauan kuin siellä sai polttaa tupakkaa. Sai polttaa tupakkaa, niin istuin vanhaan kuppilassa. Ja se oli sellaista, että siellä istui siis aika paljon 60-lukulaista, niin kuin sanotaan niin kuin esimerkiksi kriitikkokuntaa, niin että niitä sattui tavata livenä. Oli Veli-Pekka Makkosta ja Mikael Fränti istui toisaalta yhdessä toisessa kapakassa ja Ilveksessä lähinnä ja Sakari Toiviainen ja ne oli kaikki niin kuin henkilökohtaisia tuttuja. Pertti Lumira istui kanssa niin kuin vanhalla ja kirjoitettiin Demariin ja se oli sitten Eero Tuomikoski, Filmihullut, ensimmäinen päätoimittaja, oli kanssa siellä Filmvoimassa vanhalla. Ja siinä oli valmiina sellainen porukka kanssa, että usein saattoi mennä iltapäivällä suoraan pressistä sinne ja vaihtaa sitten lennosta heti ensimmäisiä vaikutelmia sitä leffasta. Ja nykyään ei ole tällaisia paikkoja niissä. Ei ole mihin mä näen istumaan. Ja tavallaan se
kulttuurin rapistuminen on niin moniluottoinen asia kyllä.